Mä tulin Iittiin. Mä oon Iitissä. Täällä aletaan kuvaamaan elokuvaa nimeltä Pöljä. Sopii mulle. Mä oon taustanäyttelijänä siinä. Kovin tarkkaan en tiedä, että mitä mä siinä näyttelen, mutta jotain mä siinä näyttelen. Kohta se selviää. Puolen tunnin päästä, mä oon vähän etuajoista täällä näin, mutta puolisen tunnin päästä pitäisi alkaa. Mä tykkään aina olla joka paikassa ajoissa. Mä mieluummin tässä näin kattelen ja oottelen ja fiilistelen, kun tuun silleen viime minuutilla ja en tiedä, että mitä on tapahtunut ja mitä tapahtuu ja muuta, niin ehtii valmistella. Henkisesti ja fyysisesti. Että silleen. Onneksi sattui hyvä aurinkoinen lämmin päivä. Eilen oli 12 astetta ja vesisadetta. Nyt on 22 astetta ja aurinko. Ihan tällainen perinteinen suomalainen kesäpäivä. Tervetuloa takaisin videoideni pariin. Tänään vuorossa Hymerin ikkunoiden tiivistämistä. Varmaan katsotaan, jos eihin lattiaa vähän alkaa laittaa. Idea nyt olisi lattiassa, että mä laittaisin peltilevyn. Meillä on yksi jeeppi tuolla pihan perällä, purkujeeppi. Jos ottaisi jeepin konepellistä palasen peltiä, laittaisi sen tonne pohjalle, niin kuin maantietä vasten tulevaksi pohjapelliksi. Sen saa sujutettua sen palkin ja lattian väliin, sen pellin. Se olisi hyvä siinä. Sitten koriliimaa, pari ruuvia. Ja sitten siinä olisi hyvä pohja. Sitten siihen reijän päälle voisi alkaa tehdä noi rimat reunoihin. Ne saa ruuvattua sitten vanhoihin rimoihin. Vähän massaa sinne väleihin. Sitten uretaanilla täyttää sen ja sitten lattiavaneri päälle. Tämmönen idea mulla on ja sitä mä ainakin yritän lähteä toteuttamaan ja katsotaan miten siinä käy. Mutta katsotaan ehditäänkö tänään siihen vai meneekö tää päivä noitten ikkunoitten ja yksi lista olisi vielä toi takimmainen poikittaislista. Se pitäisi vielä tiivistää. Sitä ei ole vielä irrotettu, niin se pitäisi ainakin irrottaa. Sitten takaikkuna ja sitten alkovin toi repsikan puolen ikkuna, sitä ei ole myöskään tiivistetty. Sitten on kaikki ikkunat ja listat, paitsi noi kyljen listat ja toi vessaluukku ja tommoset, niin niitä ei ole nyt. Mutta siis kaikki ikkunat ja sitten noi kattolistat, noi tollaiset niinku kriittisimmät ja isoimmat jutut on sitten tiivistetty. Et loput on tommoista vähän semmoista diipadaapa juttua, että ei niin tärkeää ehkä ja tämmöistä. Että nekin kyllä tiivistetään, mutta ne ei ole niin kuin nyt niin tärkeinä. Tässä on nyt tärkeämpiä juttuja ennen sitä. Ja sitten jos aikaa kesässä vielä riittää, niin sitten tiivistellään vielä niitä. Tuosta mä otin ton takaikkunan jo pois äsken. Se sisäpuolen kasettihan siitä on jo poissa. Sehän mä yhdellä edellisellä videolla tuolla ammeessa pestiin sillä Pineline shampoolla ja se osoittautui tosi hyväksi shampooksi. Sitä mä tulen jatkossa aina käyttämään. Ja mä tosiaan irrotin nyt ton ikkunan niin kuin täältä ulkopuolelta kiinni, niin sitä ei kyllä olisi nyt tarttenut irrottaa, mutta eihän sitä tiedä, jos et irrota, niin eihän sitä näe. Mutta sehän ei ollut vuotanutkaan toi ikkuna. Siellä oli nyt ihan hyvän näköinen toi kumitiiviste siellä välissä. Sen mä aion kyllä laittaa takas. Ton kumitiivisteen. Mähän en ole aiemmin noita kumitiivisteet takaisin laittanut. Ne on ollut niin huonossa kondiksessa. Mä oon laittanut vaan putyyliin. Mutta toi oli tosiaan kyllä nyt näin kun irrottamisen jälkeen näkee, niin ei olisi tarvinnut irrottaa, mutta kun ei sille voi minkään, se on pakko irrottaa ja tarkastaa. Nyt sitä ei voi laittaa takaisin, ellei sitä putsaa ja laita uusia massoja. No, ei voi minkään tällaista. Tää välillä on turhaa työtä niin sanotusti, mutta enhän mä olisi mielenrauhaa saanut, jos mä en olisi sitä irrottanut. Sitten mä olisin aina miettinyt, että no vuotaakohan se vai eiköhän se vuoda. Nyt kun mä sen laitan itse, niin sit mä tiedän, että se ei vuoda. Takavalot. Tiivistin, mä irrotin ne takavalot. Aika helppo homma irrottaa.
4 ruuvia tossa. Sen jälkeen se sisempi polttimokupu niin sanotusti lähtee 1 ruuvilla ja sen takana oleva kupu lähtee sitten 4 ruuvilla ja ne putsasin putyyleistä ja laitoin uudet putyylit ja putyylia on nyt sitten taas niin, että riittää. Kyllähän tuli vähän taas laitettua. No, sellaista se on. Parempi liikaa kuin liian vähän. Ja olen mä joskus sanonut, että putyyli ei voi liikaa olla, mutta täytyy nyt sanoa, että kyllä sitä välillä joskus voi vähän liikaakin olla tuota putyyliä, että minua ei haittaa ja jos se ei minua haittaa, niin ei se haittaa sitten ketään muutakaan. Ja jos se jotain muuta haittaa, niin sille ei ole sitten mitään väliä meikäläisen elämälle, että eiköhän lähetä hommia tästä. Muistapa muuten tilata kanava ja näin poispäin. Mä muuten tein tonne kylpyhuoneen vessan tuohon kynnyslevyyn tommosen pienen aukon, jotta mä näin tonne suihkualtaan alle, että mikä siellä on, kun se joustaa. Tuolla reunassa näette, sitä on joskus korjattu. Siinä on pian halkeama. Sen mä fiksaan vielä, itse teen vielä paremmin sen ja sitten mulla on pinnotusaine tohon suihkun lattiaan. Siitä tulee myöhemmin oma videonsa. Mutta tossa oli jännästi haljennut se uretaani. Siellä on ton paksunen uretaani suihkualton alla. Siinä on joku levy, ohut niinku peltilevyn näköinen levy. Sitten on se uretaani, sitten on alapuolella myös peltilevy. Niin se oli se uretaani siinä puolesta välistä haljennut, niinku revennyt irti. Ja se sitten jousti. Ja mulla on tossa mulla on tässä tää kamera, tää tämmönen kaapelikamera, miksi tätä nyt sanotaan, niin mä voin siitä vähän näyttää. Mä en oikein uretaania viittinyt sinne pursottaa, kun uretaani ei oo mikään kestävä. Se painuu, kun siinä kantapäällä talloo ja käppäilee tossa suihkussa, niin se painuu. Ei se kestä niin kuin painoa, niin ajan mittaan se painuu ja sit se on taas joustava. Et uretaanihan olisi sinne kivasti varmaan uinut sinne sisälle ja turvonnut sinne ja siitä olisi tullut ehkä hyvä, mutta yhden tuubillisen koriliimaa, eli liimatiivistemassaa, vyrtin massaa mä sinne pursottelin ja johonkin se sinne meni. Mä tein pienestä kupariputkesta, litistin sen ja laitoin sen tuubin kärkeen, että mä sain sellaisen pidemmän pillin, jolla mä sain työnnettyä sen sinne syvemmälle. Suurin piirtein varmaan puoleen väliin asti meni ja en mä tiedä minne se meni se massa, mutta tuubillinen sinne johonkin uppos ja en tiedä onnistuuko, todennäköisesti ei onnistu, mutta ei nyt muutakaan tullut mieleen ja kun en rupea purkamaan siis sehän pitäisi purkaa ja tehdä kunnolla, mutta mä nyt koitan tämmöistä väliaikaratkaisua, joka jää sitten lopulliseksi ratkaisuksi. Mä tosiaan sen pinnotteen teen tohon noin, niin sen pitäisi kyllä sitten kestää, että ei pitäisi vuotaa. Eikä tuolla kameralla kattelin, niin ihan se ei edes näytä mitenkään mädältä tai kastuneelta. Että tosi hyvän näköinen se on tuolta sisältä, mutta mä voin tuolla kameralla näyttää, jos ei nyt näytöstä mitään näkee, niin että miltä se nyt näyttää, kun massat on sieltä pursunnut ja muuta, mutta näette ehkä vähän, katsotaan onnistuuko. Laitetaan kamera päälle, noin. Sitten laitetaan jotenkin tää. Tässähän on tollanen pieni valo, no se nyt ei näy, mutta taas. Mitäs tää nyt näyttää? Tää nyt siis hetkinen sanoi. Tosta saa käännettyä kuvaa. Tossa. Tuolla näkyy suihkualtaan kansi. Siinä on uretaania, jonka puolessa välissä on nyt sitä massaa. On hankala
On hankala kuvata kahdella kameralla yhtä aikaa. Sitten tuolla on tollanen kolonen. Ei tästä nyt oo. Vastaan paskaa. Joo, ei tuu mitään. Ihan sama. Ette työ siitä näe mitään. Mut you get the point. Se on nyt hyvä. Se on nyt helvetin hyvä. Ja siitähän mä en tiedä, kuivuuko se edes tuolla sisuksissa miten. No joo, ei se nyt oo. On se ehkä vähän jäykistynyt, mutta on se sit sivusta vielä vähän pehmeä, mutta pääasia, että se on vaan sivusta pehmeä eikä niinkään siitä keskikohdalta enää. Mut nyt on tosiaan toi takavalo tiivistetty ulkopuolelta ja se vuoti, nyt kun oli sadepäiviä taas, niin tossa se vähän vuoti. Ja tuolla on toi huoltoluukku, mikä oli tehty, se on kans nyt liimattu umpeen. Ja se pitäisi täyttää uretaanilla vielä, kunhan mä laitan uretaanit sitten tähän lattialle kiinni samalla kertaa sitten. Ja mä en tiedä miksi tossa takaseinässä on noi raot. Nää on ihan tämmöset urat, tommoset sormenpaksuset urat. Mä varmaan pursotan uretaanit sinnekin sit samalla. Kun sitä uretaania kuitenkin aina jää. Ja sit se kuivuu, kun sitä ei käytä ja näin poispäin. Ampiainen perkele. Täällä on nyt Pinelinen testaukset menossa, miten Pinelinellä lähtee sammalle. Tämähän on ollut ihan, niin kuin munkin hymerini, aivan sammaleessa. Täällä keulassa näkee, jos siitä nyt näkee mitään, niin siinä on aivan sammaleessa noi konepelti ja kaikki on ihan sammalta siellä on. Sammalta kasvaa. Siellä on näin niin Pinelinellä lähtee hyvin. Hymerihän on sitten aivan sammaleessa. Tämähän on niinku aivan sammaleessa ja paskassa. Tätä ei ole pesty varmaan 10 vuoteen, en tiedä. Katto on sit kyllä kans sen näköinen, että ei oo kyllä pesty, niin mä sitten teen testivideo sitten tästä ihan erikseen sit Pinelinestä, että miten lähtee sammal. Sen verran mitä tossa nyt kokeiltiin Detlefsiä, niin hyvin lähtee. Tärpätillä, eli lakkapensiini. Lakkapensiini on se aine, millä noi butyylit irrotetaan. Älkää käyttäkö sitä asetoonia, vaikka asetooni onkin tiukka aine irrottamaan, mutta kun se vie myös maalipinnan, niin ei kannata käyttää sitä. Toiseksi asetooni ei ole yhtä tehokas butyyliin kuin lakkapensiini. Asetooni vie maalipinnat ja kaiken muun, mutta se ei ole niin tehokas tähän butyyliin kuin lakkapensiini. Sekä lakkapensiini eli mineraalitärpätti, se ei vie maalipintaa. Sä voit hinkuttaa tätä vaikka kuinka paljon, niin tää ei irrota tuota maalipintaa. Eli tää ei tee vahinkoa, mutta tää irrottaa butyylin. Ja tää on tehokkaampaa irrotusainetta butyylille kuin asetooni. Lakkapensiini.
Nyt meillä on täällä pellin leikkaus. Nyt leikataan peltiä ja katsotaan, että saadaanko se miten sinne palkin ja lattian väliin. Että onko siellä voi olla läpi pultteja, niin se voi olla, ettei kovinkaan hyvin saa taivutettua. Ja muutenkin se on vähän sellainen taivutteluhommeli, että katsotaan miten me tässä onnistutaan. Mutta pohjapelti, sitten aletaan sen pellin päälle. Se tulee siis ulkopuolelle niin kuin auton alta liimalla ja ruuveilla kiinni ja sitten tiivistetään se täysin. Ja se on niin kuin sellainen pohjapelti siellä sitten, pohjapanssari niin sanotusti. Ja siihen sit sisäpuolelta aletaan kehikkoa ruuvailee puurimat sinne reijän ympärille ja pohjalevy siihen ja sitten tämä nyt en tiedä tuleeko siihen kohtaan pohjalevy vai tuleeko just vaan lattialevy päälle, mutta jotenkin näin tehdään ja näin poispäin. Uretaanilla sitten täytetään se reikä ja sitten filmivaneria pintaa sitten lattialevyksi ja en tiedä laitanko isomman lattialevyn sitten vielä ihan siihen pinnalle, että se tulisi sitten sen aukon reunojen yli ja se sitten tukisi enemmän. Ja sitten vielä se, että siihen tulee jääkaappi, niin pitäisiköhän tehdä joku allas, tavallaan allas sinne niin kuin jääkaappi, mihin se sitten asettuu se jääkaappi. Et jos jotain sulatusvesiä tai jotain joskus valuu jääkaapista, niin ne menee sitten semmoiseen altaaseen siihen, josta ne on sitten helpompi kuivattaa ja haihduttaa pois. Täytyy katsoa. Ja täytyy yrittää sitten ennen kuin hirveästi kasailee sitä kaapistoa siihen, niin koittaa muistaa vetää jääkaapille piuhat sinne. Tosiaan tuolla nyt uretaanit on laitettu tonne nyt ton vanhan huoltoluukun täytteeksi ja vähän vanereita sain paikalleen sen verran, että sain ton ikkunan kehikon asennettua siihen ja paikalleen ja uudet putyylit sinne väliin ja näin poispäin. Ei siinä mitään, ihan hyvä tästä tulee. Pitää vielä noin uretaanit tuolta leikata muotoonsa. Sehän käy nopsaa tuolla fileointiveitsin tyylisellä veitsellä. Helppo vetää. Vittu aivan ontto toi saatana uretaani. Tolleen noin uretaani menee. Pelti näkyy tuolla pohjalla. Se on ihan ontto toi uretaani, että tuohon uretaaneihin ei silleen oikein voi luottaa, että se olisi oikeasti tiivis niin kuin metallipintaa myöten. Mä sen hyvin huolellisesti pursotin, mut ei. Pelti näkyy. Sellaista. Ja riittää jo. Mä saan siitä vähän liimamassaa. Vyrttiä sinne. Noin. Noin. Nyt sen voisi työntää takas. Pelti on siinä nyt paikallaan. Laitetaan koriliimat tosiaan sinne nyt ja valkoista vyrttiä ja porataan sitten ruuveilla lattiaan kiinni ja näin. Siihen sitten puurimat. Ne tulee ruuveilla noihin entisiin puurimoihin, mitkä sinne jäi. Sen jälkeen uretaanit keskelle täytteeksi. Sen jälkeen vanerilevy ja sitten varmaan ehkä vielä toinen vanerilevy silleen, että se tulee vielä yli täältä. Että tulee se kokonainen pintavaneri siihen sitten vielä erikseen. En tiedä, katsotaan sitä sitten tarviiko. Mutta näin, se alkaa siitä valmistumaan. No niin, siinä on nyt vähän
lattiaa tehty. Siellä on nyt pohja, metallilevy. Sitten on noin reunarimat laitettu kunnon lankkua sinne. Siellä on koriliimaa ja ruuvia ja kaikkea. Sitten toi on täytetty uretaanilla. Kaikenlaista koloa on tuolta täytelty uretaanilla ja uretaanit alkaa olemaan leikkausta vaille kuivuneita. Tuohon laitettiin tollanen, toi nyt on OSP-levyn palanen. OSP-levyn palanen tohon noin päälle. Meillä on leivin paperi tossa alla, ettei toi OSP-levy tartu tohon uretaaniin kiinni. Toi leivin paperihan siihen sitten tarttuu, mutta tarttukoot. Ja toi OSP-levy ei siis ole jäämässä tohon, se on vain painolevynä tossa. Ja sen levyn päällä on tommoista rautapalikkaa. Painaa aika paljon. Et se vähän pitää sitä, ettei se turpoaisi niin paljon. Joutuu todennäköisesti vähän leikkaamaan litteämmäksi sitä vielä, ettei lattia nouse liian korkeaksi, mutta katsotaan huomenna miten se on tohon asettunut sitten. Nyt se alkaa olemaan jo leikkauskuiva ainakin noista reunakohista, mutta en tiedä onko tuolta keskeltä sitten vielä ihan, mutta saa nähdä huomenna sitten. Tossa meillä on vanerit sitten valmiiksi leikattu muotoon, niin huomenna pitää käydä koriliimaa vielä sikamassa liimaa ostamassa vielä yksi tuupi tossa noin, saa sitten sen pintalevyn vesivanerin sitten tohon pintaan liimattua kiinni ja siitä tuli kyllä ja tulee kyllä kestävämpi kuin edellinen lattia, että siitä ei ole kyse. Piuhalle tostan tulee toi piuha, takavalojen piuha kaapeli tulee tuolta auton alta ja se tulee tuolta noin ylös tai tuli. Katkaistiin se piuha ja pitää tehdä uudet liitokset, porata sille vielä oma reikä tonne ja tulpata se sitten ja tiivistää. Saadaan noin takavalot vielä toimimaan ja näin poispäin ja tälleen. Mut ihan, kyllä siinä oli aikamoinen jumppaaminen, mutta kyllä se on ihan soiva homma, joo. Tosiaan nyt kun mulla kaasujääkaappi jäi ylimääräiseksi, niin tai siis poistin kaasujääkaapin ja tulee kompurajääkaappi tilalle, niin mullahan jäi tosta nyt toi jääkaapin kaasuputki ylimääräiseksi. Niin mä meinasin, että mä vetäisin siihen uuden kaasuliitoksen. Tekisin tähän näin kaasuulostulon. Tässä on nimittäin ilmastointiteippiä. Tää on edellisen omistajan tai kenen nyt lieneekään jäljiltä. Tässä on pieni halkeama tässä tää on naarmutettu johonkin puunoksaan tai mihin vaan, niin tää on siis, tässä on pieni halkeama ja tollaista pientä kupruilua tossa, niin se on ilmastointiteipillä nyt suojattu sateelta, mutta mä otan monitoimisahalla pienen slicein siitä pois kokonaan, pursutan vähän liimaa tonne seinän väliin ja sitten mä taidan laittaa tähän sellaisen leveän tästä ovesta tonne takarimaan asti turkkipeltiä tai jotain muuta ihan reilua peltiä, kun on reilu slice tähän näin. Ja sitten siihen peltiin asennan sen kaasun ulostulon. 70 maksaa se kaasun ulostulo Karavaan liikkeessä. Se on sellainen kuppi. Vähän niin kuin toi sähköpiuhan ulostulo, kannellinen kuppi ja siellä on sitten kaasuliitin. Niin se sitten tänne sisäpuolelle seinää, kaasuputki tuolta noin ja siinä olisi sitten grillikaasu. Siinä voi sitten käyttää joko pizzauunia, kaasutoimista pizzauunia tai sitä karavaanareiden suosimaa Kramerin grilliä. Mulla ei nyt Kramerin grilliä kyllä ole, mutta jos minusta joskus tulee oikea karavaanari, aito karavaanari pro, niin pitäähän mulla
Kramerin grilli olla. Ei se ole karavaneri eikä mikään, jollei Kramerin grilli ole. Että silleen. Täällä mulla on tonne tein tollasen kulmalistan. Se on ihan kulmaprofiilia, alumiiniprofiilia, 30x30 kantilla, 2 millin paksuus. Hyvä jäykkä kulmaprofiili, koriliimalla kunnolla liimattu ja ruuveilla ruuvattu. Siinähän oli ylhäällä lista ja kun mä vaihan kaikki listat tai vähintään uusin tiivisteet, tää lista oli vähän sen oloinen, että se kaipaa uutta listaa. Ja miksi mä laitoin kulmaprofiilin siihen nimenomaan on siksi, että mä saan nyt tohon kulmaan, tohon lippaan mikä tosta tuli, niin mä saan siihen ton peruutuskameran kätevästi. Ja miksei siihen nyt saisi jotain muutakin, vaikka jotain lisävaloja, peruutusvaloja, jotain vastaavaa. Leiriytymisvaloja niin sanotusti virallisesti. Siitä ja sitten piuhahan mun pitää vetää silleen, että mä teen reijän tosta sitten vaan kylmästi reikä sisään. Ja takaikkuna myöskin reilulla butyylillä tiivistettynä. Ei vuoda enää. Tosiaan molemmat takavalot myöskin tiivistetty. Tätä mä en painellut. Et pitäisikö mun painella vai ei. Jotkut sanoo, että pitää painella, jotkut sanoo, että ei pidä painella. Myöhästi se nyt enää on painella, koska se on jo vähän kuivahtanut. Pari päivää sitten ton tein. Mä olen sitä koulukuntaa, että mä tykkään liipata noin. Mä liippaan noin kaikki. Mä painelen ne, että siitä tulee jotenkin. Mä saan niinku sen viimeisen varmistuksen itse liippaamalla, että se on tiivis. Ja sen saa kivasti painettua tuota seinää vasten. Nyt kun se jättää tolleen sellaisen nauhan jättää, pursunneen nauhan jättää siihen, niin se on vähän silleen, että toivotaan, että se on tiivis ja näin. Miksei se olisi tietysti, mutta en mä tiedä, jotenkin mä vaan tykkään liipata. Mä tykkään liippaamisesta. Minusta niinku vaikka toi rumemman näköinen, kun mä oon vedellyt pitkin poikin ton liipannut ton massan, niin se on rumemman näköinen, mutta kyllä nyt näitä kahta valoa, toinen liipattu, toinen ei, niin kyllä minusta niinku toi liipattu näyttää luotettavammalta, mutta eihän se ulkonäkö mistään mitään kerro. Nyt alkaisi olla lähes kaikki. Kattoikkunat on vielä läpikäymättä. Ja sitten nämä pienet pätkät täällä tätä listaa molemmin puolin. Meillä on 15-senttinen pätkä tuossa, niitä ei ole tiivistetty. Muuten on sitten kaikki. Ai niin, Alkovin toinen ikkuna. Eli kattoikkunat, Alkovin toinen sivuikkuna ja nois pienet sivupätkät. Ne on niinku tollasista isommista tiivistehommista tiivistämättä. Ja sitten tietysti nämä luukut nää täältä näin ja vessan luukkuun. Ne nyt ei ole kyllä vuotanutkaan, että siinä mielessä. Mutta suksiluukkuun mä en tiedä, että siihen mä vedän ympärille koriliimat vaan tai butyylit tonne vaan niinku ton kehyksen ympärille. Sitä mä en rupea irrottelemaan enää. Et sen luukunhan mä oon tehnyt, talvella rakensin uudestaan ton luukun. Mutta mä en oo sitä luukun kehystä irrottanut, enkä mä sitä aio irrottaakaan. Mä vedän sinne ulkopuolelle vaan varmistussauman. Sehän oli siitä se oli siitä luukun kahvasta tai siitä luukun lukosta se oli vuotanut. En tiedä käynkö näitä kylkilistojakaan läpi, en tiedä vielä. Katsoin. Se nyt on vähän ehkä silleen, että katsotaan jos jää aikaa. Mutta näitä hommia jatketaan ensi videolla, eli kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään ensi videolla. Moro!